Tervehdys! Miltä näyttää hei? Osuuko silmään yhtään verenpisara? Muistatte varmaan nämä horsmakasvien heimoon kuuluvat, aika näyttävätkin fuksiasukuiset kasvit. Verenpisaroistahan me katsottiin, että niitä yhdisti kemiallisesti se, että ne oli horsmamaisia. Ja nyt meidän täytyisi käytännössä tietää, että mikähän näistä kasvilajeista täällä mahtaisi olla eniten kemiallisesti horsmakasvien kaltainen. Ja siinähän näyttäisi oleva kääpiö verenpisara eli Fuchsia procumbens. Kasvaa tässä elävä fossiili eli puusaniaisen juurella. Pannaan se kyltti takaisin. Ja tämä kääpiöverenpisara, niin se ei todellakaan ole mikään evolutiivinen fossiili, vaan se on kehittynyt tuottamaan erittäin monimutkaisia yhdisteitä. Voidaan ajatella, että se on horsmakasvien heimos ehkä yksi evolutiivisesti kehittyneimpiä kemiallisesti. Tämän verenpisaran tässä, niin sen voidaan jopa sanoa olevan niin helokkimainen. Mutta mitä ihmettä se nyt sit oikein niin tarkoittaa, helokkimainen, niin horsmakasvit tyypillisesti, vaikka esimerkiksi maitohorsma, niin tuottaa tämmöisiä dimeerisiä ellakitanniineja, kuten tämä ONF-heini B tässä. Me nähdään polyfenolin rakenne, missä on 2 glukoosikeskusta. Kun sitten taas helokit, mitkä kuuluu horsmakasveihin myöskin, vaikka iltahelokki esimerkkinä, niin tuottaa tästä vielä suurempia yhdisteitä, esimerkiksi ONF-heini A, joka on taas trimeerinen ellakitanniini, että siellä me nähdään 3 glukoosikeskusta. Kääpiöverenpisara pistää vielä paremmaksi kuin suurin osa helokeista, eli tämä pystyy käytännössä akkumuloimaan tämän lehtiinsä vielä suurempia, vielä monimutkaisempia ellakitannineita. Ja kanadalaisten ja amerikkalaisten yhteistyökumppanien kanssa me on havaittu, että tällaiset suurikokoiset ellakitanninit, niin ne pystyy toimimaan kasveille puolustusyhdisteinä tietynlaisia kasveisyöviä hyönteisiä vastaan. Ja toisaalta hollantilaisten ja ranskalaisten yhteistyökumppanien kanssa me on havaittu, että nämä yhdisteet, niiden avulla voitaisiin alentaa märehtiöiden metanipäästöjä ja toisaalta vähentää märehtiöiden suolistoloisongelmia. Eli käytännössä näinkin pienellä ja ehkä vähän mitättömänkin näköisellä kasvilla, niin siitä löytyvillä yhdisteillä niin aika paljon mielenkiintoisia käyttömahdollisuuksia. Kemiamittareissa niin totta kai tanninit dominoi kuvaa, mutta myöskin antioksidantitasot ja kemiallinen monimuotoisuus niin on tosi hyvin kohdilla. Ja niin kuin sanottiin, niin lääkinnällisiä yhdisteitä löytyy, hapettuvia yhdisteitä sitten jonkun verran vähemmän. Mutta kaiken kaikkiaan aika monipuolinen laji noin kemiallisesti. Tämän lajin kemiallista evoluutio vähän kehuttiinkin ja nyt pitää ensimmäistä kertaa antaa täydepisteet 5/5 kemiallisesta evoluutiosta. Ja oikein tarkkaan kun katsotaan, niin me huomataan, että tämä laji pystyy tuottamaan jopa maailman suurimpia ellakitannineita. Eli wow. Ei todellakaan ole koiraa karvoihin, mutta ei myöskään kasvei kukkiin katsominen. Väliin pitää myös kurkat kasvien kemia. Ja kääpiöverenpisara on tästä loistava esimerkki. Eli tervetuloa kasvitieteellisellä kurkkaamaan kasvien kemiaa tarkemmin. Moikka! Nähdään!